Uskoisin, että kasvun ja voimakkaan kasvun ja voimakkaan kehittämisen taustalla on semmoinen yrityskulttuuri, jossa kaikki ihmiset parhaimmillaan, mutta ainakin iso osa ihmisistä koko ajan, kun ne on markkinoilla tai asiakkaiden lähistöllä, niin katsoo, että mitä voitaisiin tehdä paremmin, mitä voitaisiin tehdä enemmän, mikä voisi tuottaa parempaa lisäarvoa asiakkaalle. Semmoinen jatkuva skannaaminen, että minkälaisia mahdollisuuksia tässä voisi olla. Uusia asiakkuuksia, tuotetarjoman laajentaminen. Se on yksi juttu. Ja se kuolee hyvin nopeasti, jos ei sitten ihmisille anneta mahdollisuuksia, kun niitä ideoita tulee, niin lähtee toteuttamaan niitä. Ja kyllä mun mielestä tämä tulee niin kuin yritysjohtoon takaisin ja hallitukseen takaisin. Että sieltä se lähtee se tämmöisen jatkuvan ideavirran ja jatkuvan kehittämismahdollisuuksien hakemisen niin kuin edellyttäminen. Jos ei sitä ole, niin mä veikkaan, että aika iso osa yrityksen johdon ajasta menee erilaisten ongelmien ja juoksevien haasteiden hoitamiseen. Et se voi lähteä automaattisesti liikkeelle, mutta mä veikkaisin tai arvioisin, että suurin tekijä siinä on omistajat ja hallitukset, joiden pitäisi voimakkaammin vaatia, että hyödynnetään kaikkia niitä mahdollisuuksia, mitä yrityksellä voisi olla koko ajan jatkuvana prosessina.